Tervetuloa Sillanalta podcastin pariin. Studiossa on Jussi Lahtinen Heinolan kaupungin viestinnästä. Sekä Eetu Nyyman Heinolan kaupungin digi- ja tietohallintapalveluista. Tämä on siis Sillanalta, jossa pureudumme Heinolan kaupunkia koskeviin ajankohtaisiin asioihin. Ja tässä jaksossa pääaiheemme on muutosohjelma. Ja ensimmäisessä jaksossa meillä on vieraana mies, joka ei esittelyitä kaipaa, mutta esitellään silti. Eli Heinolan kaupunginjohtaja Jari Parkkonen. Tervetuloa. Kiitoksia tosi paljon. Mitä kuuluu noin yleisesti sekä työn puolesta? No siis tähän niin kun ajankohtaan tosi paljon liittyy tämä, että tehdään talousarviota ja se täyttää aika paljon aikaa. Ja kyllä tuo näkyy, toivoissa sanoa, kansainvälinen rahoituskorkotilannekin siten, että kun korot on laskenut alle kolmen prosentin, niin on erilaisia investointikeskusteluitakin näyttää olevan, että rahoittajat ja tuollaiset investoijat nousee kivän alta mm. <laughs> nyt tässä tilanteessa. Ja sitten muuten tämä syksy on, kun asuu tuolla vähän maaseudulla, niin se liittyy kaikenlaista puhdehommaa ja ei ole tarvinnut kuntosalia niin vielä korkata, että kaikenlaista kannettavaa löytyy ihan pian piiristä. Nimenomaan hyöty liikuntana kaikki. Kyllä tulee. Siellä on veneet nostettu vesiltä jo. Joo, se oli viime viikon askara, mutta se oli se oli helppo projekti. Moottorin kantaminen sisään oli vähän, vähän työllistävämpi. Mitäs ne on niin yleisesti sitten, niin kuin, jos ei työstä, niin mitä, miten on ollut lomat lusittu niin sanotusti, niin tota, kerkeekö rentoutumaakin? No joo, siis tämä työ on tällaista, voisi sanoa, paperin täytestä ja ihmisten kohtaamista, niin Mulla sitten loma on aika paljon sellaista, että papereita näy ja en nyt ihmisiä välttele, mutta aika paljon niin kuin on sitä rauna, rauhassa siellä luono ja, ja eläintä ja koiria kanssa. Tämä kesä piti olla sellainen, että nyt ei ole mitään esim projektia, mutta jotenkin se tuossa pääsee se ja vapun välissä, niin käsistä ja tuli rakennettu sellainen vähän – isompi puuliiteri ja vähän roskiskatosta ja kaikenlaista sitten tuli. Kun mä purin yhden vanhan puurakennuksen, niin sitä ei puutavaraa ja musta tuli niinku sääli jättää niitä lojumaan. Sitten piti niinku keksimällä keksiä, että minkälaiseen uusiokäyttöön ne niinku saa. ja... mä tiedän tuon tunteen, että kun saa yhden, yhden jutun pois ja saa vähän vapaa-aikaa, niin siihen on pakko keksiä sitä aina joku siihen. <laughs> projekti, projekti, Kerro vähän meillä lapsuudesta sit Missä sä oot viettänyt lapsuuden ja missä sä kävit koulut ja mitä sä oot opiskellut? Niin, mä oon ihan niin kuin lahtelainen kolli. Eli aika perinteinen lahtelainen tarina sille, että emakko sukua. Ja sitten sen letelä tota asuin. Patarissa eli Patomäessä ehkä sen ihan nuoruuden ja sitten olisiko ollut kahdeksan kahdeksan vanhana muutti Keijupuistoa ja sitten siitä, että kouluttaa. lähti sieltä Launalla aloitin länsi koulussa ja sitten Salpurissa oli – Salupasselän koulussa olin sitten tuon yläasteen lukio ja paljon oli kaikenlaisia ajatuksia, mikä järjestö tulee isona ja – mikä niistä ei niinku toteutunut, mikä lukiona oli ajatuksena ja mä ensin kävin ammattikorkeakouluintin jälkeen ja – 90-luvulla oli tosi kova työttömyys. Niin siis, että 30 prosenttia oli työttömänä, että jos valmistut koulusta, oli niin pakko lähteä ulkomaille, jos halusit töitä. Joo. Ja silloin tota, lähin Englantiin töihin ja sitten oli se vähän aikaa että töissä ja että tästä ei tule ihan mun se juttu. Ja sitten kävin vielä Tampereella sitten yliopiston toisella puolella ja sitten sen jälkeen on näitä hommia paiskittu vähän eri puolella Suomea ja – päijät eli kun 90-luvulla lähdin ajatuksella, en enää koskaan palaa, niin halusin sitten kuitenkin Joo. palata 2010 kotinurkille, niin ja Täällä nyt ollaan niin kuin 15 vuotta oltu. Vaikka paikalliselle on hirvittään iso ero, onko heinolla vai lahti, mutta siis isossa niin kuin ympyrässä, niin saat samassa sosiaalisessa ympäristössä, missä on sukua, ystäviä ja sitten samannäköistä ja samantyyllistä porukkaa. Joo, se on ihan totta, että itsellä nuorempana oli tosi tarkkaa se, että onko Heinolasta vai Lahesta, mutta ehkä nykypäivänä ainakin oma kohdalla ei ole enää niin iso asia sellaista, siis että oot se nyt Heinolasta vai Lahesta. kaikki kuulostaa ja näyttää samalta, ei siinä oikein. Se on kasvanut vähän tämä päijät me yhteen enemmän. Kyllä, kyllä. Itekin huomannut, että oman ikäpolven, niin kyllä se paluuliikenne on sinne maaseudulle päin. Hmm. Aika paljonkin, että vaikka sitä lähetettiin, lähti henkselit Lahteen aikoinaan, niin kyllä sitä itsekin rupeaa jo kaipailemaan. Pääsis takas maaseudun rauhaan. Hmm. kyllä. Pakko kysyä, että mikä oli lukio ikäsen Jarin unelma ammatti? <laughs> Ammattisotilasta on historiaopettaja. Oho, kuva. Okay. Kuva. Joo karkas kahden eli armeijan aamun jälkeen. <coughs> se, se, oli sen se. <coughs> Selkäranka katke siinä Joo. herätyshuutoon. Joo, ei, ei ollut siinä ihan mieleen. <coughs> Mä oon hirvittävä <coughs> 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 Mitä sä tota englannista teet <coughs> Mä olin sellaisessa aika suuressa pelifirmassa, sellaisessa Games Workshop-nimisessä firmassa, okay. joka tekee... Siis näitä Warhammer. Top, Warhammer, Tabletop <coughs> ja ja Okay. Kaikenlaisia tällaisia. Aika makea. Joo. Mulla on pari kaveria, jotka tota, onko ne nyt Warhammereita tai niitä maalailee niitä figuja. Niin, joo. Kyllä. Hyvää terapiaa. Ku... Ihan varmana. Ja siis tosi tarkkaa hommaa. Joo. Ei, joo, ei tällaiselle adhd aivoille Niin <coughs> ei, ei, ehkä oli. Tai ehkä se olisi hyväkin <coughs> sitten tuommoinen pien, Ei tiedä ennen kuin testaa. Mitäs tämä matka sitten, että miten sä päädyit niin kuin Heinolan kaupunginjohtajaksi ja minkä takia just Heinola? No siis, mähän muutin 2015 Heinolaan ja mä oon seitsemän kertaa elämässäni muuttanut yli 150 kilometriä työn perässä. Ja 150 kilometri on sellainen hyvä matka, joka tarkoittaa, että sä jätät käytännössä kaiken taakse. Että jää, sinne jää sulkapallokaverit ja kaikki muut kaverit ja – niin kuin periaatteessa se sä siinä autokuormassa sinne uuteen paikkaan. Ja 2010 tulin tähän Lahteen ja Lahden seudulle takaisin. Mä totesin, että mä etin nyt sellaisen paikan, mistä mä lähden sitten saappaat edellä. Ja pitkällisen arvonnan ja tällaisen löytäisin tuosta paasusta ja, ja ollut tosi tyytyväinen. Ei koskaan, voi sanoa ei koskaan, mutta tota, on tosi tyytyväinen siihen varmaan se alkuperäinen suunnitelma ainakin toistaiseksi pitää. Mä olin julkisella puolella töissä, että niin kuntayhtymässä, jossa Heinolan kaupunki oli yksi omistaja ja tein todella paljon yhteistyötä niin kuin Heinolan kaupungin virkamiesjohdon ja päättäjien kanssa. Mutta tota, en mä itse asiassa oikeasti hirveästi ajatellut edes koskaan hakeva, niin ei Mutta tota, jotenkin se prosessi vaan sitten meni siihen suuntaan ja vähän siitä kyseltiin. Ja, ja mä sanottuna alkoi harmittaa sen prosessin aikana, kun väitettiin, että Heinola, Heinola on niin erityisen vaikea paikka. Tai että ei Heinola, niin Heinolassa ei ole hyvää tai Heinola ei saa toimimaan niin mulle tuli vähän sellainen, varmaan mikä on suomalaisen miehen tällainen perinteinen motivointikeino, varmaan kaikki naiset tietää, että jos väitetään jotain sellaista, niin tulee vähän sellainen, että hitto <tum> ja ehkä paremmin voimakkaammalla voimasanoilla säästettynä, niin <tum> että kyllähän ei se nyt vaan onnoi, että kyllä tämän voi saada ja, <tum> ja, sitten tähän niin kuin ajauduttiin ja musta Tämä kuuden vuoden, kuuden puolen vuoden, matka, mitä tässä on takana, niin kyllä tämä mielestä ainakin osaltaan jo osoittanut ne, osa niistä väitteistä vääriksi. Mutta on meillä paljon tehtävää ja paljon asioita, mitä pitää korjata ja, ja joitain asioita tehdä paljon paremmin. Ja kaikista ei edes tiedetä, että miten se voisi tehdä, mutta tota, mun on mennyt hyvin paljon niinku positiivisempaa suuntaa niin julkiskuvan näkökulmasta. Meidän päätöksenteko on ollut todella linjakasta ja me ollaan mun saatu tosi paljon hyviä juttuja tehtyä. Ja se etuhan koituu kaikille kuntalaisille ja meidän palveluiden käyttäjille. Sä olit siellä Englannissa ja sulla on ollut tämä amerikkalainen jalkapallo aina lähellä sydäntä, niin onko tämmöisestä niin kuin kansainvälisestä kokemuksesta niin kuin tässä nykyisessä työssä hyötyy tai sitten tämmöisestä taustasta? Niin varmaan nuo kansainväliset ympyrät, mä myös ollut Afrikassa töissä – Dar es Mutta tota, ehkä ne kansainväliset ympäristöt on ollut sellaisia niin hyviä, koska silloin sä todellakin hyppäät ihan tyhjän päälle. Siis ihan aidosti, että... Ja pakko suoriutua. Niin, että, siis, että, se, että, ei siinä anneta yhtään periksi siitä, että ei pitäisi saada ne asiat tehtyä. Mutta se toimintaympäristö voi olla niin, kuin niin, erilainen ja sitten tavallaan niissä kansainvälisissä ympäristöissä täytyy sitten tulla vain sinuksen tavallaan sen niin hän erilaisen kulttuurin kanssa. Mm. Että tota, siitä varmaan niin tulee aika paljon sitä, että ei hätkähdä ehkä sillä että Jos mä kerron sieltä Afrikasta sellaisen tarinan, että, että jos se olisi tapahtunut mulle sen reissun alkuvaiheessa, niin mä olisin varmaan saanut jonkinlaisen sydänkohtauksen, mutta se tapahtui reissun loppuvaiheessa. niin Se oli ihan ok, että mun piti siirtyä kaupungista toiseen, niin mut vietiin autolla puoleen väliin matkaa ja mut vei täysin ummikko suahilin kuljettaja ja mun kielen taito on auttava parhaimmissa mittamakalvassa. Niin hän sitten pysähtyi puolestavälis matkaa ja nosti mun matkalaukun tulos. Näytti sormella, että hei, hie, hie. Ja sitten mä jäin sellaiseen teeristäykseen keskellä sellaista hiakaavikkoa. Siinä oli pari paikallista hiltonia, eli sellaisia tikkujen pääs peltikattoja. Ja saatti otti auto ja lähti ja sitten mä jäisin niinku odottelemaan ja tota ihan sujuvasti kohtuu nopeasti, viiden tunnin päästä tuli nouto. Ja täytyy sanoa, että siinä tilanteessa en mä niinku kuitenkaan hätääntynyt. meni sinne varjoon ja kysyin jotain janojuomaa ja sitten paikallisten kanssa juteltiin ja heiteltiin heltaa ja kaikkea. Ja oli vähän sellainen, että se nyt vaan toimii täällä näin. Joo. En Ennen pimeät auto tuli ja täysummikkos kaveri tuli ja käveli. Olin aina valkoinen koko kylässä, niin pysäytti auto ja näki, että siellä on. Niin tuli mua kohti ja otti muuta matkalaukut ja hymyili ja heitti matkalaukut autoon. Niin mä totesin, että tässä oli varmaan mun kyyti ja kävi. Mutta auto harmias, jos tää sulee kalaviikolla. Niin joo. Mm. Sinä olisi saanut kaikki kauhean kun elämä mennyt nopeina pikakuvina. <laughs> Mutta sitten siis tavallaan ulkomailla, kun tapahtuu kaikenlaista tällaista, sit niin sitten tavallaan siitä tulee se. Mutta sitten taas mitä tulee tuon urheilupuoleen, niin, niin mä olen joskus sanonut, että mä oon ehkä urheilusta saanut enemmän valmiuksia kuin mun kahdesta korkeakoulututkinnosta. Aha. Että tavallaan joukkueurheilussa, mä olin kapteinin ainakin varmaan 13 pelivuodesta 11 – tai 12, niin, tuota, siellä, niin kuin ymmärret, siellä on pakko ymmärtää se, että ihmiset lähtee hyvin erilaisella lähtökohdilla, hyvin erilaisilla motivaatiotasoilla, mutta siinä on niin kuin hirveän tärkeää, että siirtouduttaa yhteiseen maaliin ja sitten kun sen maaliin ollaan menossa, niin tulee mutkia matkaan ja ne täytyy osata sillä porukalla ratkaista niin kuin pelien välissä – ja joskus siinä pelitilanteessa, kyllä, kyllä. kun voi olla parhaimmillaan 25 sekuntia aikaa ja tiedät, että me jäädään ladan alle, jos emme me saada nyt sovittua 25 sekunnissa. Kyllä. Miten tämä hopa hoidetaan? Mm. Ja tavallaan se, että, että se on silleen, niin kuin, että joukkueurheilu tuottaa tosi paljon niin kuin sellaisia, tosi paljon nykyään monenlaisia muitakin harrastuksia, missä ihmisten kanssa ja sosiaalisia juttuja. Ja en mä niin kuin, esimerkiksi Jotta sanotaan, että pelit on sellaisia epäsosiaalisuuden lähteitä, niin en mä usko. Paljon on esimerkiksi pelimaailmassa sellaisia asioita, joissa se perehtyy, perustuu täysin vuorovaikutuksella. Mm, Mutta siis tavallaan se urheilussa on tietysti tämä, tämä raainkin puoli se, että, että siellä ei menestyminen tule ilman työtä. Se ja ja kysymys ei ole koskaan siinä, että kuinka monta kertaa kaadut vaan kuinka määrätietoisesti nostat ylös ja jatkat matkaa. Nimenomaan. Ja sitten tavallaan siinä tulee myöskin, varsinkin tuossa lajissa, niin poistuu se sellainen kuvitelma aika nopeasti, että, että jee, mä oon joku stara ja muhun ei koskaan osu ja mä en koskaan kaadu, vaan aina tulee jostain, tulee joku nopeampi, joku isompi, joku vahvempi, joku taitavampi. Yleensä se ei aina yhdessä paketissa. Niin, kyllä. Mutta siis tavallaan jokaisen kanssa pitäisi ostaa pärjätä ja se kaksen voittama voittamaan. Ja mitä enemmän sä opit tuntea sun oman puolen pelikaverit, te pystytte yhdistämään teidän voimia teidän vahvuuksianne. Ja sitä kautta he auttaa niin kuin tavallaan, että omat heikkoudet ei paljastu. Kyllä. Niin tavallaan siinä se joukkueurheilun periaatteessa suola on. Että hyvä joukkue, erittäin kulunut fraasi, on enemmän kuin niiden yksilöiden summa. Eli siinä on tavallaan se joukkueurheilun niin ydin. Ja uskalla väittää, että kaikesta, mitä mä tuossa äsken sanoin, niin on aika hyvä siirtymä, kun puhutaan, miten työyhteisössä toimitaan. Just näin. Ihan varmasti. Et, tavallaan, että kyllä siinä niin kuin, paljon sellaisia on. Ja tietysti koulutus on antanut teoreettista viitekehystä ja sitä substanssin tuntemusta, mutta ihmisten täällä työtä tekee. Ja silloin se on niin kuin, tavallaan, että työpaikka on melkein kuin pukukoppi. Että mun mielestä niin kuin, sanonut, että työpaikan yksi keskeisimpiä piirteitä on se, että osataanko nauraa. Joo, to, joo, kyllä. Mä oon ihan täysin samaa mieltä niin kuin siitä. Ja sitten itsekin joukkueurheilun maailmasta tullut ja joukkuejohtajana toiminut ja niin poispäin, niin just noin, mitä sanoit, niin voin ihan täysin samaistua. Ja sitten toi justiinsa, että se teoreettinen saadaan sieltä koulun penkiltä, mutta sitten just se itseluottamus ja se, miten sä oot siellä työelämässä, niin tulee monesti jostain muualta kuin sieltä koulun penkiltä sitten. Ja monesti justiin harrastusten myötä on ne sitten urheilua tai jotain, mutta kunhan on jotain sellaista, että sä teet ihmisten kanssa, niin sen kyllä huomaa ihmisistä, jotka on paljon ihmisten kanssa ja erilaisten ihmisten kanssa. Se on kyllä, joo, voin ihan täysin, täysin allekirjoittaa nuo, nuo sanat. Kyllä, ja tuosta viihtyvyydestä on puhuttukin, että se on oikeastikin tärkeää työpaikalla. Se nauru raikaa silloin, että ei se ole semmoista niin kuin, ihan supervakavaa koko aikaa, vaan se lisää huomattavasti viihtyvyyttä. kyllä. Niin ja se ei ole yhtään pois siitä, että ei oikeasti tehtäisi töitä niin, tosissaan niin, no, ja tehtäisi tuloksellisesti, mutta se on tietynlainen pelihuumori on hyvä niin kuin säilyttää. Joo, pitäisikö meidän sitten hypätä pikkuhiljaa sinne pääaiheeseen eli muutosohjelmaan? Ja sehän on semmoinen asia, joka on varmasti kaikkien huulilla tällä hetkellä, niin tota, tota, tota. Haluutsä, Jari avata hieman kuuntelijoille, että mistä? muutosohjelmassa on kyse. Niin, jos me nyt lähdetään varmaan vaikka ihan niin kuin taustasta, että me ollaan varmaan yhdessä sellaisessa – suomalaisen kuntakentän niin kuin kulminaatiopisteessä. Että ei ole yhtä selkeää syytä, mutta on useita erilaisia syitä, jonka takia suomalainen kuntakenttä – erittäin laajasti ja koko Suomen mittakaavassa on ajautumassa muutokseen. Sote-uudistuksen jälkeen niin se rahoituspohja muuttui. Tavallaan meillä tässä samassa ajassa niin on tämän ää, digitalisaation tulo. Sitten meillä on väestön vanheneminen, niin kuin kokonaisuudessaan vaikuttaa todella paljon. työikäisten määrä tulee laskemaan. Ja sitten joiltain osin niin kuin tämä ää, työperäisen maahanmuuton kehittyminen. Niin kuin tavallaan tässä tulee erilaisia tällaisia sivuvirtoja. Ja, ja sitten tässä koko myssöstä löytyy niin kuin sellainen aika, aika – se on iso möhkäle, joka tässä pyritään tarttumaan, että käytännössä kaupungin tällä muutosohjelmalla pyritään toimintakulttuuria ja toimintatapaa ja joltain osin sitä rakennetta muuttamalla pääsemään parempiin taloudelliseen lopputulokseen. Ja sitten pyritään löytämään ihan täysin uusia toimintatapoja jotenkin sen laadun ja osaamisen turvaamiseksi että tehdään enemmän jotain asioita joiden kanssa, joidenkin kanssa yhdessä. Ja sitten me niin kuin, tavallaan nähdään, että tämä muutosohjelma on niin kuin, jonkinlainen alku niin kuin siihen ää, polkuun, jolla niin Heinola, 200-vuotias -vuotia, kaupunki, vähän yli 200-vuotias kaupunki, niin tota, saadaan sellaisen kuntoon, että se niin kuin, on vielä... 200 vuotta niin kuin menestyvä alue. Että, tässä on paljon sellaisia muutoksia ja ää, musta on hirveän tärkeä sanoa, että niin kuin, näistä juuri mikään ei ole sellainen, joka koskettaa vaan heinolla. Mutta me ollaan ehkä vähän niin kuin poikkeuksena muissa. Ollaan tehty hyvin ajoissa se diagnoosi. Ollaan tehty hyvin laaja se selvitystyö, niin kuin ollaan käyty henkilöstön – esihenkilöiden, sidosryhmien, päättäjien. Ollaan käyty eri kuntien esimerkkejä läpi, niin tavallaan me ollaan niin kuin ehkä päästy liikkeelle – puolitoista vuotta, kaksi vuotta aikaisemmin kuin muut. Et mä luulen, että esimerkiksi meidän lähialueella – monia kuntia, jotka miettii, että mitä ne tekee ja ne tekee päätöksiä vuoden kahden päästä. Ja mehän ollaan periaatteessa jo kohta saatu tämän muutosohjelman ensimmäinen vaihe niin kuin maali. Aivan, joo. Joo, hyvin, hyvin tyhjentävästi Kerrot, kyllä. kyllä. On sitä jo tuon kertoa parkkaan. Varma, varmasti on tapahtuma. Kyllä. Mainitsit tuon talouden tuossa noin, niin mites, tota, minkälaisia toimenpiteitä Heinola on ottanut jo käyttöön talouden sope – talouden sopeuttamiseksi tämän muutosohjelman mukaisesti, että tuollahan oli paljon – tilapalvelut ja tämä esimerkkinä, jos haluat kertoa vähän sen avata. Ja sitten tämä Heinolan vuokra-asunnot-kuvio on kanssa ilmeisesti uusi. No joo, siis äh, täytyy todeta, että niissä ei pääponnin ollut niinku taloudellinen. Että se on ollut osa sitä harkintaa ja hyvä, että me siitä sitä taloudellisuuttakin saadaan irti. Mutta näissä myös kysymys on niinku sen osaamisen pitkäaikaisesta varmistamisesta. Esimerkiksi niinku vesihuolto on ollut todella hankala saada niinku, tota, osaavaa henkilökuntaa – Esimerkiksi tästä vesihuollosta, niin kuin Suomen mittakaavassa niin meille tulee olemaan todella haasteelliset seuraavat kymmenen vuotta. Että nyt me niin kuin Heinolan osalta ollaan tehty ratkaisu, jolla me päästään tosi pitkälle ja niin kuin tavallaan se ratkaisu, että. Mutta tämä kummatkin kertoo vähän niin kuin omalta osaltaan sitä esimerkkiä, että me ei olla lähdetty tällaisella niin perinteisellä kamerilinjalla, että meillä on ollut – hirveä nivaska lappu ja sitten ollaan punakynällä kiinni, että pois, pois rasti päälle. Et, että me ollaan tavallaan pyritty miettimään, että miten me tehdään vaan jotain asioita toisella tavalla tai yhdessä joku kanssa. Ja sitä kautta saadaan sitä niin kuin taloudellista niin kuin sopeutusta. Ja meillähän kuitenkin se sopeutuksen taloudellinen tavoite, niin kuin meidän puolella on – Muistaakseni jo vähän vajaan 4 miljoonaa ja tulopuolella on noin kuutisen miljoonaa. Että tavallaan hyvin eri tavoilla, hyvin monista eri lähteistä, sellaisista puroista ollaan tämä niin kuin pyritty niin kuin saavuttamaan. Ja mun mielestä on ollut hirvittävän ilo niin kuin nähdä, että, että me ollaan haluttu, että me tämä niin kuin muutos tehdään tavalla, johon me saadaan niin kuin henkilöstöä osallistettua. Ja meillä ei ole nähty tällaisia isoja dramaattisia otsikoita – tai me ei olla haluttu tehdä mitään haluta, että me tehdään 10 prosentin sopeutusta. Mitä me niin kuin tehdään? Se on mittakaavassaan kohtuu sama, mitä on Lahdella tai Orimattella menossa, mutta me ollaan itse asiassa hirvittävän tyytymäinen, että me ei olla niin kuin otsikoissa siinä. Ja me tavallaan halutaan niin kuin tässä matkan varrella pitää meidän henkilöstöstä huolta, niiden työssä jaksamisesta. Me ollaan niin kuin esimerkiksi tässä tilanteessa, niin Meillä nyt vuoden alusta tuli uudet henkilöstöedut käyttöön ja tavallaan työterveys Et Me halutaan niinku siitä puolesta pitää, että se ei ole vaan niinku fraasi, että henkilöstö on suurin voimavara, koska se oikeasti on. Mm. Ja siitä pitää pitää huolta ja kun me tiedetään, että tällainen muutostilanne voi ahdistaa montaa ihmistä, että mitä tämä minun kohdalta, niin me ollaan myöskin ollut, meillä on ollut periaate, että me ei irtisanota tämän muutosohjelman takia ketään, että voi olla, tehtäviä joudutaan tarkastelemaan ja joudutaan miettimään, mitä tehdään muuten. Mutta tavallaan tuodaan se turva myöskin siihen, että sitä ei tarvitse miettiä, niin kuin tavallaan onko työpaikkaa vai ei. Että osaaville ihmisille tämän löytyy töitä. Ja sitten me tarkoittaa, että luontaisen poistuman kautta me tehdään se henkilöstövähennys. Ja se tulee sitä myötä, kun sitten niin kuin henkilöt mahdollisesti eläkyvät. Toinen on ollut noin työ tai edut ja nämä tämmöiset, niin mä oon itse ollut kun lapsi karkkikaupassa. Mä oon <laughs> niin kun kattellut mihin keikalle tai mihin tapahtumaan sitä menissä. No, niin kyllä. poispäin. Et kun ennen ei ollut, niin se on kyllä tosi, tosi iso bonus ollut niin kuin siihen, mitä... No, hyvä, hyvä duunipaikka kun on, niin sitten kun vielä noita etuja kun on, niin tota, kyllä se mieltä lämmittää ihan itse kutakin. Kyllä. Joo, ja siis tämä tulee olemaan yhä isommin niin kuin... Niin kuin se tekijä, kun me kilpaillaan vähenevillä työ, työvoimamarkkinoilla, Joo. että mikä meidän niin kuin mielikuva on, että meidän pitää olla niin kuin pitkäjänteinen, pysyvä, luotettava. Sitten meidän tavallaan on täytyy tarjota sille ihmiselle kehittymisen mahdollisuudet, modernit työvälineet ja sitten erilaiset muut asiat, että jaksamista niin kuin tehdään, että, että yhä vaikea tämä niin kuin ihmisten osaavia ihmisten rekrytoiminen menee koko ajan niin kuin vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Nyt on taas kaikkein hullua myös tämä TE24-uudistus, niin, tota, miten se ja tämä seutuyhteistyön organisoituminen vaikuttaa Heinolan tulevaisuuteen? No ehkä mä niin kuin, totesin niin kuin sellaisena isona kuvana sen, että on muista erittäin tärkeää, että Heinola tekee yhteistyötä. Et, vaikka me ollaan kuitenkin perinteinen sen itsenäinen kaupunki, niin monessa asioissa me ollaan kuitenkin aika pieniä. Ja siinä tapauksessa järkevätään niin järkevää tehdä monia asioita yhdessä. Tosin TE-uudistuksessa yhdessä tekemistä helpottaa myös se, että laki pakottaa se yhteistyöhön, mikä muista vähän vino yhteistyön tekemisen lähtökohtaa, että pakotetaan. Mutta mun mielestä me ollaan niin löydetty aika hyvä sävel siinä, että että rehellisyyden nimissä me ehkä Heinolana oltiin sitä mieltä, että olisi ollut järkevää tehdä koko maakunnan kanssa yhdessä tämä, mutta lopputulema meistä riippumatta on se, että Lahti tekee yksi ja me tehdään muiden kanssa. Kyllä mä uskon, että me siitä saadaan varmastikin ihan hyvä niin kuin malli loppujen lopuksi, mutta lainsäädäntö oli vähän torso, tässä on vähän kiire, mm. niin tota – tässä varmaan nyt keskitytään siihen, että saadaan se, jotenkin se koppi vuoden alussa – ja jotenkin säädyllisesti hoidettua ne keskeisimmät hommat, minkä takia sitä TE-palvelua tehdään. Hmm. Mutta tota, varmaan ne, niin kuin sen toimintatavan ja rakenteen muodostaminen sielläkin niin sitten alkaa vasta ensi vuonna. Eli nyt yritetään tehdä tällä mahdollisimman hyvä koppi. Mutta mielestäni niin yhteistyössä on paljon sellaisia mahdollisuuksia, joita meidän kannattaa tehdä. esimerkiksi meidän liittyminen LADEKki, eli se maakunnalliseen elinkeinoyhtiöön, niin uskon, että se avaa ennen kaikkea meidän alueella toimiville yrityksille paljon enemmän mahdollisuuksia kuin tähän meidän on ollut. Että, että tuota, esimerkiksi Heinolan kaupunkina sellaisen palveluvalikoiman tarjoaminen niin meidän yrityksellä olisi niin kuin taloudellisesti ja myös osaamisen kannalta mahdotonta. Kyllä. Mainitsit sen Ladekin itse asiassa, se olikin joo, meillä. me puhuttiin yksi puhuttiin siitä. Että, että se on ilmeisesti kova juttu Heinolalla, niin pystytkö avaamaan, että mitä kaikkea hyötyy ja palveluita tästä Ladekilta on odotettavissa Heinolan yrittäjille? No joo, siis siellähän on ihan niin kuin hyvin kattava yrityspalvelupiuhka niin yrityksen perustamisesta ja sitten kun yritys toimii, niin sen kehittymisestä, kansainvälistymisestä, rahoituksesta. Sit vaikka mahdollisesta myynnistä tai kaikenlaista uudelleenjärjestelyistä ja, ja tavallaan se on niin kuin, ne on luonut sinne sellaisen yritysten verkoston, jota modernisti sanotaan niin kuin ekosysteemiksi, jossa tavallaan eri yrittäjät niin – pystyy keskenään tähän yhteistyötä ja syntyy sujuvia alihankintaverkostoja ja kun yritykset toimii tällaisissa, niin – Jollekin yritykselle syntyvä jäte voi olla toisen yrityksen tarvitsema raaka-aine. Niin ja kaikenlaisia, että tavallaan se niinku lähtee se ketju niin silleen niinku rullaamaan, että mun mielestä siinä on niinku saavutettavissa paljon. Mutta totta kai sen edellytys on, että meidän yritykset aktivoituu. Mm. Että vaikka me kaupunkina niin maksetaan ja hankitaan se palvelu, niin mehän ei kaupunkina suoranaisesti sitä Ladekin palvelua niinkään käytetä. Tosin sitten me sitä kautta myöskin niin kuin sitten kun nämä yritykset käyttää LADEKIN palveluita, niin me saadaan Ladekilta varmaan todella hyvää ajankohtaista tietoa siitä, että miten erityiset asiat niin kuin hoituu, mitä pitäisi niin kuin tehdä kaavoituksen, maankäytön tai jossain muussa, että tavallaan me saadaan sellainen kokonaisvaltainen kuva ja laajempi kuva. Mutta se on niin kuin hyvä niin kuin todeta, että ladek ei tarkoita sitä, että niin kuin elinkeinopolitiikka tai elinkeino toimintojen kehittämisvastuu ei olisi kaupungille. Mm. Et se on edelleen meidän kaupungin ydintä. Meillä kaupungilla tulee olemaan elinkeinopäällikkö. Siinä on allekirjoittanut, että tähän kasvuun liittyvät – keskustelut, investoinnit, maankäytöt, ne on edelleen kaupungin käsissä, mutta kaupungille ladekki on niin – erittäin monipuolinen työväline, jota toivottavasti meidän yritykset mahdollisimman laajasti käyttää – koska se on heille ilmasta. Niin, niin nimenomaan. Joo, joo se, sitä Jussin kanssa tossa, oliko eilen, kun puhuttiin tuosta, niin tuli, kun en ollut itse vielä si siihen niin isosti tutustunut ja näin sivutoimisena yrittää, niin tuli kyllä heti vähän niin kuin, että ahaa, ilmasta ja niin kuin mm, että mikä oikeasti jeesata. Niin, että on mahdollisuus kuitenkin, kun ottaa vaan vastaan. Meillä kaupungin työntekijällä tämä muutosohjelma on, aika niin kuin hanskassa niin sanotusti, niin tota, pystytkö Jari vaan, että miten tämä vaikuttaa, jos vaikuttaa näihin tavallisiin kuntalaisiin tämä muutosohjelma? No kyllä se varmaan niin kuin, no se vaikuttaa monelle eri tavoin, että Silloin kun jo me joudutaan sitä tulopuolta tarkastelemaan, niin silloin me puhutaan kuntaverosta – tai jos on asuntoja, niin kiinteistöverosta, että sen siellä varmaan niin kuin, eli kyllähän me joltain osin tullaan menemään kuntalaisten kukkarolla. Hmm. Mutta mä haluaisin, että me yhä vähemmän mentä sinne, vaan me niin kuin tavallaan pystyttäisiin yhä enemmän täällä menopuolella niin kuin tekemään. Mutta mitä enemmän me tehdään menopuolella, niin se näkyy niissä palveluissa, joita meidän henkilöstö tekee ja joita kuntalaiset käyttää. Ja tavallaan me tullaan varmaan käymään niin kuin moni, yhä enemmän niin kuin keskusteluita sellaisia, että mä vähän vierastan sanoa ilmainen, mutta meillä Heinolassa on todella paljon – laadukkaita palveluita, jotka ovat maksuttomia. Kyllä. Ja niin sitten tavallaan se keskustelu, että onko jotkut maksuttomat palvelut jatkossa, niin kuin maksaako ne jotain. Ja tavallaan aika usein kunnan maksu, maksut on niin kuin symbolisia, eikä suoraan suhteessa niin sanotusti se hinta on paljon se palvelu oikeasti maksaa. Mm. Että se on niin kuin, että kaupunkihan tulee jatkossa kuitenkin tukemaan niin kuin vaikka harrastamista, jos vähän otetaan rahaa siitä vaikka harjoituspaikasta tai jostain muusta. Ja sitten mä luulen, että monessa eri asioissa, niin tota, kuntalaiset varmaan näkee ja katsoo, että tavallaan onko palvelu heikentynyt tai onko se tullut muutoksia. Meidän tavoite on ollut kuitenkin, että siinä ei tule merkittäviä muutoksia. että Meidän palvelutaso valtakunnallisesti uskalla väittää että tällä omalla laajalla kokemuksella. Meidän palvelutaso valtakunnallisesti on erittäin hyvällä tasolla, ellei jopa korkealla. Ja vaikka me tehdään näitä muutosohjelman muutoksia, niin lopputuleva kestää kyllä ihan varmasti tarkastelun kenen tahansa tämän koko sen kunnan ja kaupungin kanssa. Ja todellisesti vaikka vähän isommankin kaupungin kanssa siinä, että mitä kaikkea meillä voi ja osin maksutta vieläkin harrastaa. Että Kyllä me halutaan pitää tämä kuitenkin kuntalaisten kaupunkina, jossa on hyvä yrittää elää ja kasvaa. Ja tota, silloin me täytyy tätä vähän tasapainolla, vähän niin nuoralla, että millaisia elementtejä me käytetään. Koska keskeinen tavoite meillä strategiassa on, että me pyritään nettomuutossa pysymään plussan puolella – ja tavallaan saamaan nettomuuttoa tänne. Se tarkoittaa, että – Kaiken tämän keskellä meidän pitää turvata myöskin se, että me pystytään investoimaan kasvuun ja tulevaisuuteen – ja sellaisia asioita, jotka niin kiinnostaa mahdollisimmin meille potentiaalisia ja tai tulomuuttajia. Erittäin hyvin tiivistetty, koska itsellä se oli ainakin, kun tänne aastelin ensimmäistä kertaa Heinolaan, niin sitten kun pääsi tuohon – työn ytimeen kiinni, niin tuntuu, että täällähän ei maksa mikään mitään. Että Joo. täällä on niin kuin lapsiperheillä kaikki on ilmasta täällä on otettu vanhukset huomiota, tuolla on ilmaisia leffanäytöksiä ja vaikka ja mitä. Mm, että niin kuin, se on aika tyly tulla niin kun, vaikka Lahtikaan nyt iso mutta kyllä sen huomaa, että ei siellä kyllä ilman rahaa mitään tehdä. Joo, on se. Itsekin Lahdessa asuneena, niin kyllä sen eron huomaa ja niin poispäin. Se on ihan totta. Kyllä niin kuin täällä on hyvät, hyvät liikuntamahdollisuudet. Ja Justiinsa nämä, mitkä nyt muodollisesti maksaa, niin se ei ole iso summa mm. laittaa sitten. Että tota, ei, ei ole kyllä sen suhteen valittamista. Ja tälleen vanhemmaksi, kun on tullut, niin sitä tulee enemmän sitten käytettyäkin. Et ei ehkä nuorena sitä ei silleen osannut arvostaa ehkä, tai mm. ei kiinnostanut ottaa ehkä selvääkään siitä. Mutta tälleen nyt, tälleen vanhempana, niin niin. Enemmän, enemmän. Ja lasten kautta tietysti. Niin, no totta No palataan vielä sen verran tuohon tohon, tohon meidän kaupungin näihin toimialoihin. Että tota, muutosohjelman myötähän nämä viisi toimialaa yhdistyy sitten kolmeksi palvelualueeksi. Niin tota, miten tämä vaikuttaa niin kaupungin työntekijöihin? No, siis kyllähän me tässä yhteydessä niin katsotaan aika paljon sitä tekemisen. Niin haluan aina toistaa, että se toimintatapa, toimintarakenne, toimintakulttuuri, siihen me pyritään löytämään yhä sellaisia asioita, jotka voisivat helpottaa työntekoa ja parantaa sitä tuloksellisuutta. mä luulen, että siis se, että meidän toimialarakenne muuttuu tällaiseen kolmeen palvelualueeseen, niin se on aika vähän niin kuin esimerkiksi sellaisen työntekijän joka tekee arjessa jotain spesifiä töitä tai palvelee asiakasryhmää, niin aika vähän sitä muuttaa. Että tavallaan se yksikkö, hän on töissä, – niin se nimi muuttuu, mutta varmaan ne arjen työhön liittyvät muutokset niin kuin on aika, aika rajallisia. Ehkä tässä – kuitenkin ehkä pääsääntöisesti pyritään löytämään siihen johtami johtamisen suoraviivaisuutta, dynamiikkaa. Sitten – miten niin kuin asioita pystytään niin kuin ratkomaan, ratka ratkaisemaan ja viemään päätöksentekoon ja ne päätökset niin sitten jalkauttamaan, niin – Paljon enemmän suoraviivaisuutta ja tavallaan sitä kautta myöskin lisäämään joidenkin nykyisten yksiköiden ja Sitten periaatteessa sitä kautta luomana on sellainen päätöksentekojärjestelmä hallintosäännön kautta, joka on selkeä niin päättäjille, kuntalaisille kuin meidän itse työntekijöillekin, että miten asiat pitää tehdä ja miten niistä päätetään että tavallaan en niin mä usko, että ne muutokset sellaisenaan niin hirveän paljon muuttaa esimerkiksi vaikka opettajan työtä tai, mm. tai sitten puistopuolella olevan tai liikuntapuolella olevan niin sitä varsinaista työtä. Että kyllä tässä niin pyritään vähän tätä tuota hallintoa niin kuin tiivistämään ja sitä kautta tuomaan niin jonkinlaisia sun siitä. Joo. Ja se on tärkeätäkin. Että, että, yhteistyö pelaa niin sanotusti talon sisällä hyvin. Joo, ja oh, just se suora viiva. että saadaan asioista vähän simppelimpiä. Kyllä. Mehän aletaan olla pikkuhiljaa pikku viimeisiä vielä. Pikku tota, me ajateltiin, että me otetaan vieraille aina tämmöiset pienet, muutama konekiväärikysymys. kysymys, eli sellainen, että jompi kumpi pitää valita, ja tota, ei tarvi perustella, mutta saa toki perustella, jos haluaa, niin tota, Laitetaan tähän loppuun pienet, pienet kysymykset. Mä latelen täältä, niin valitset sitten jomman kumman. Kesä vai talvi? Mä olen ehdottomasti kesäihminen, mutta myöhemmällä iällä mä oon itse oppinut arvostamaan näitä Suomen eri, erilaisia vuoden aikoja. Kuinka makeeta on, miten toi vaihtuu. Esimerkiksi Afrikassa, niin joka päivä on samanlainen vuodesta toiseen. Ei niin. mitään eroa. Pelkkää kesää. On niin kuin Afrikka, Aurinko jo. nousee puoli seitsemän, laskee puoli Kyllä. Grilli vai saunamakkara? Ehkä grillimakkara. Teatterinäytelmä vai oopperanäytelmä? Kyllä se on teatteri. Mä oon varmaan, mä oon varmaan 2010, 2010, vuodesta käynyt esimerkiksi tämän seudun Lahden ja tietysti Heinolan, niin miltei kaikki ensi illat. tai kappaleet käynyt katsomassa. Oopperasta aikana on aikanaan käynyt kaksi kertaa teatteri. Teatteri, hyvä valinta. Kotimainen vai ulkomainen musiikki? Monet aina vähän järkyttyy, kun mä sanon, että mä itse sen kuuntelen musiikkia nykyään juuri ollenkaan. Okay. Että tota, ää, kun mä teen ulkona töitä tai liikun autolla, niin mä kuuntelen podcastia tai äänekirjoja. Ja Ken Folletin 250 tuntia kirjallisuutta Ai on et... tässä... Kesän aikana tahkottu läpi. Ja mä oon aina sanonut, että kaikki hyvä musiikki, jota mä tykkään kuunnella, niin on tehty cd 90 luvulla 90-luvulla. Eli jotain sitä ennen. Että tota, <totit> joukossa on suomalaista ja ulkomaalaista, mutta kyllä mä niin varmasti sanon tähän, että suomalainen, jos pitää olla. Vaihtoehtona ei ollut Ken Folletin taivaan pilarit. Niin <totit> kyllä <totit> näin on. No sitten tämä seuraava onkin helppo, että kirjat vai elokuvat? No siis. <coughs> <coughs> Joku mielestä <mä> varmaan, <coughs> kyllä, varmaan puhun, puus, puus itseni, mutta kyllä mä niin kuin tähän kysymykseen sanon että elokuvat. Okay. Että kyllä mä, niin kuin hyvää elokuvaa, niin hieno niin kuvaelma ja esimerkiksi kirjallisuuteen nähden, niin senhän tähän kirjalla aina hirveätä väkivaltaa. <coughs> <coughs> ja suori sitä juoninkään että ja kaikkea. Kirja ja elokuva on täysin kaksi eri asiaa. Niin kulutustottumuksena myöskin lopputuotteena, mutta kyllä mä oon niin kuin, niin kuin tavallaan aina ollut niin elokuva-ihminen. Ja, ja vähänkin nuorempana, kun raha oli tiukassa ja patja lattialla, niin telkka ja vhs nauri ja kuitenkin ensimmäisenä saadaan, että kyllä se kuuluu tähän skeneen. Kyllä se on nykyäänkin se meemi, mikä on, että kun mies muuttaa opiskelija-asuntoon, niin se on se sänky – tai patja ja telkkari. Kyllä. <laughs> Ei muuta tarvitse. Ei tarvitse. No tota, kaupunkiloma vai rantaloma? Kyllä mä ehdottomasti on rantaloma ihmisiä, että ennen kaikkea mä tykkään. Tai siis sanotaan näin, että jos mulle sanotaan, että rantaloma on sellainen, että me mä se niin perinteiseen turistiryysään, niin sitten mä sanoisin kaupunkiloma Joo. jonnekin vähän rauhallisempaan paikkaa, että tota, mä tykkään todella paljon snorklata. Eli tota, mä kanssa aika paljon niin kun näillä niin rantalomilla, niin ollaan vähän jossain samassa ja pääsyt tietysti veden alla. Eli tota, kyllä se niin on sellainen, niin varsinkin Suomen talven aikana, niin se olisi hyvin tärkeää, että pääsisi joka talvi vähän karkaamaan. Meidän alkaa tuossa huhtikuussa muuten painaa. Niin. Sitten vielä viimeinen. Paras Super Bowl muisto. 2008 suosikkiaukkojen niin sekä Bears oli Super Bowlissa ja aloituspotkun palautti pohjiin ja se oli hieno hetki. Joskin se on siitä pelistä ainoa, mitä kannattaa muistella. Se oli siinä. Se Kiitoksia siinä. Jari Parkkola. Kiitos. Kiitoksia. Ja tämä oli sillan alta. Seuraavaan kertaan. Seuraavaan kertaan.